Moi! Johanna Superiitä. Terveisiä täältä Kesälahdelta, Pohjois-Karjalasta, Puruveden äärellä. Tällä videolla mä näytän sulle, miten sä pystyt vähän venytellä tämmöisen suppilaudalla, käyttäen apuvälineen itse lautaa ja sitten melaa. Tää on tosi hauskaa puuhaa, itekin testailin tänä vuonna vasta ekaa kertaa. Ja tästähän on tullut tosi suosittu laji, niin näytetään muutamia semmosia venytyksiä, mihin voisi olla apua tässä suppailun. Ja se, mikä paikat menee jumiin tässä. Tehdään ensimmäinen liike, se on rintalihasten venytys. Laitetaan kädet tämmöiseen aika leveeseen otteeseen ja nostetaan kädet ylös ja vähän tonne pään taakse. Hae sitä omaa kulmaa. Pitäisi tuntua aika hyvin tässä rintalihaksissa. Ollaan semmonen 20-30 sekuntia, mun nyt ei ole kelloa tässä, niin en tiedä aikaa. Sitten venytellään seuraavaksi vähän selkää ja käsiä. Tää on tosi hyvä venytys. Laitetaan tää mela tähän laudalle. Ja kädet suoriksi, pää tänne alle, käsien väliin. Selässä ja tuntuu myös jaloissa. Tää on tosi hyvä venytys. Venytellään seuraavaksi vähän niskaa. Otetaan kädet niskan taakse tai pään taakse ja työnnetään kohti rintaa. Tehdään 3 kertaa. Ja 3. kerta. Sitten 1.5 kerrallaan. Otetaan tää remmi tältä jalasta pois, jos sulla on tämä. Venytellään vähän takareisiä. Jalat suoriksi. Otetaan varpaista kiinni, jos saat, jos venyvyys antaa. Voit myös laittaa tämän apuvälineeksi. Kunhan jalat pysyy suorina. Ottaa hyvin takareisiin, varsinkin jos suppailet seisaltaan, niin se on aika raskasta jaloille. Niin niitä on hyvä venytellä. Näitä venytyksiä voit tehdä aina kun suppailet. Jos haluat lisää kehonhuoltovinkkejä, lataa mun ilmainen someniska kuntoon opas. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ota mun kanava seurantaa, kerro myös kaverille. Lisää on tulossa erilaisia venytysvideoita ja kehonhuoltovideoita. Tykkää tästä videosta. Pistä jakoon. Nauti kesästä. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!